Voi hyvät tavat on kyllä. Ei oo tällainen. Sami Ritola vetää koko radan mitan sutimisen. Hei, kättä yhteen tuollaisille suorituksille. Mies ei säästä autoa, ei moottoria, ei mitään. Tänne ollaan tultu näyttämään, miten nämä vehkeet menee. Kyllä tämä oli 402 metriä sutimalla, se on ihan kipeätä. päivän murtis oli siinä. Sami Ritola on tullut ajamaan tänne. Mutta miten niin kaasu sitä pois? tehomäärää ei voi käsittää. Jos on 200 mittarissa ellei suti, niin onhan se ihan kipeä. Joo, kyllä. Oikein tulee hiki täällä kuuluttamassa. Joo, ja